Moi. Back in business. Mä olin ajatellut pitää vaan pääsiäisen ajan taukoa, päästä ihmiset hiljentymään ja rauhoittumaan pääsiäiseen, mutta toisin kävi. First things first, eli pakolliset jutut ajoin edelleen ja nyt vasta pääsin tämän mun rakkaan harrastukseni pariin. Näin. Tiedetään, että noidat, ne viuhahtaa paikasta toiseen ja nythän on käynyt tässä pääsiäisen aikaan ennen ja jälkeen ilmi, että sosiaalidemokraattisessa puolueessa näitä tämmöistä tämän tyyppisiä olioita on enemmän ja vähemmän. Ihan turha yrittää sanoa ainakaan minulle, että tapahtumat sosiaalidemokraattisessa puolueessa menivät niin kuin meille yritetään julkisuudessa kertoa, että Antti Rinne pysäytti Sanna Marinin. Antti Rinnehän on koko ajan ollut kaiken Sanna Marinin toimien pääorganisoija, suunnittelija. Tämä tyttönen on vaan julkisuudessa ja päästää ulos ne, mitä Antti Rinne on suunnitellut ja organisoinut. Tämä on niin kuin se taivaan tosi. Muistakaa, että silloin kun Antti Rinne syrjäytettiin pääministerin tehtävistä tai joutui luopumaan pääministerin tehtävistä, niin siinä kohdassa hänen suojattinsa oli Sanna Marin. Ja muistetaan, että kunnallisvaalit lähestyy vaaleja ennen, ei mikään puolue näytä semmoisia merkkejä, että siellä olisi jotain ristiriitaisuuksia. Näin. Niitä ei yksinkertaisesti ole, vaan siellä puolueen sisällä unohdettiin pari seikkaa ja jouduttiin pistää tämmöinen näytelmä pystyyn. Muistetaan, että perustuslakivaliokunnassa siellä ei ole mikään koronarajoitus tätä ennen pysähtynyt. Ja kaikki muutkin rajoitteet on ihan yhtä kyseenalaisia ja yhtä lailla perustuslain vastaisia kuin tämä liikkumisrajoitus. Mietitään ravintoloiden ja kuntosalien sulkeminen niin kuin tällä lailla. Miettikää, mitä perustuslaissa lukee. Elinkeinovapaus, yksilövapaus, oikeus toimeentuloon. Perustuslaki turvaa sen. Ja ihmisiltä on viety työt, elinkeinoharjoittajilta mahdollisuus yrittämiseen. Kaikkihan on oikeasti viety. Ja nyt tämä yksi asia muka pysähtyi tuonne perustuslakivaliokuntaan. Kaikki, koko oppositio on jeesannut koko koronan ajan näissä kaikissa touhuissa. On ollut täysin hampaaton. Tästä on kysymys, että oli muita asioita, jotka unohdettiin tässä rajoitushuumassa, rajoitusfanaattisuudessa voisi sanoa. Sehän on ollut Marinilla koko ajan päällä, siis oikeasti Rinteellä. Rinne on ne suunnitellut ja kun Rinne on lähellä AY-liikettä ja mä oon työmarkkina-ihminen, niin mä oon nähnyt sen, kuinka kaikki rajoitukset on toteutettu AY-liike edellä. Siitä mä oon puhunut jo moneen kertaan. Rinne koplaa kaikki asiat AY-liikkeen kanssa ja Marin on vaan se keulakuva, joka toteuttaa tämän kaiken. Näin. Tästä oli kysymys. Rajoituksia rajoituksen perään ja mietitään, aina kun tulee jotkut juhlapyhät, aina pitää olla rajoitukset päällä, että ihmiset ei pääse viettämään nautinnollista elämää ja liikkumaan ja tapaamaan ihmisiä. Jouluna oli ihan sama tilanne kuin nyt pääsiäisenä, tai pääsiäiseksi haluttiin tätä liikkumisrajoitusta, mutta kun siellä oli tietyt hallituspuolueet, jotka eivät sitä niin siihen niin nopeasti lähteneet mukaan kuin mitä olisi pitänyt, niin näitä rajoituksia ei saatu pääsiäiseksi voimaan ja sen jälkeen
Ne olikin turhia. Oli ajateltu, että pääsiäisenä, kun kaikki rajoitukset päällä, sit voidaan alkaa avaamaan. Mutta kun niitä ei saatu pääsiäiseksi, niin silti piti lähteä avaamaan. Minkä takia? No, sen takia, minkä takia tässä ollaan kaikki nämä sulut ja rajoitukset tehtykin. Terveydenhuoltohenkilöstön takia. Terveydenhuoltohenkilöstön on päästävä niille haluamilleen ja suunnitelluille lomillensa ajallansa. Isoissa terveydenhuoltoyksiköissä lomat alkaa pyöriä 2.5. Ja meillä on Tehyn Milla-Riikka Rytkönen, joka viime keväänä istahti valmiuslain päälle, joka olisi mahdollistanut lomien siirtelyä, hoitajien siirtelyä normitehtävistä koronatehtäviin, niin, kun viime keväänä valmiuslaki sen mahdollisti, niin Milla-Riikka istahti tämän lain päälle, valmiuslain päälle niin tukevasti. Ja tehän tiedätte, että hän pystyy sen tukevasti tekemään. Ja siellä hän istuu. Ja sitä lakia, niitä valmiuslain pykäliä, jotka mahdollistaisivat tämmöiset toimet, niin niitä ei ikinä tulla näkemään tämän koronan aikana, että niitä otetaan käyttöön. On sanottu, että liikkumisrajoitukset oli viimeinen niin kuin keino, että kaikki muut keinot pitää käyttää, mutta tästä edes keskusteltu. Se oli siellä Milla-Riikan ahterin alla tämä valmiuslaki ja siellä se pysyy hamaan tulevaisuuteen asti. Tietysti lääkäreillä ihan sama tilanne, että kesä tulee ja pitää päästä niitä lomia viettämään ihan vapaasti ja rennosti. Ja sitä kautta me muutkin päästään osallisiksi tästä mukavasta kesästä, auringonpaisteesta nauttimaan ja näistä yleisötapahtumistakin jossain määrin. Tästähän tässä on kysymys. Ja voihan se olla, että siellä sosiaalidemokraattisessa puolueessa myöskin unohdettiin, vaikka HUSin johtaja Järvinen siitä muistutteli, että myöskin kausivaihtelu tekee tehtävänsä. Liikkumisrajoituksia ei enää voitu huhtikuussa ajatella, kun piti muistaa, että kausivaihtelu tuo tähän lohtua tähän tilanteeseen. Ja muistetaan viime keväänä, vaikkei kukaan käyttänyt maskia, niin kaikki aukesi kesällä. Nyt kun on käytetty maskiin, niin olisi se ihan järkyttävää, jos ei nyt saata semmoista lopputulemaa, että maa on auki. Näin. Tämmöistä tänään päässä liikkuu. Sydämellisesti.